No niin, moro. Tuli paketti ja tiedänkin sisällön, mutta tämä olisi huomattavasti tullut nopeammin, jos olisi hommannut kotimaassa tämän samaan tuotteen. Mutta ajattelin nyt tuota kokeilla tai niin ottaa, mutta tai voi olla hyvinkin mahdollista, että se oli viimeinen asia, mitä mä tilasin tuolta, niin on tämä. Ja niin on tämä. Ota muuta paperi. Muuta. Ei oo. Laatikko menee säilytykseen. Sitä voi, siinä voi lähettää jotain. Tässä näin. Tässä näin. Roden mikrofoni, mitä mä oon tuolta tilannut tähän GoProhon. Ja minkä mä nyt tuon sen vessen. Hetkinen. Tuolla. Tuossa. Eikö noin pääsis? Noin. Katkes muuten kynsi. Ei se mitään haittaa. Mä en oo niin pikkuin tiedä. Tässä se on. Voimme tehdä jotain. Jättekö ottakin pihin. Mutta no ei se mitään haittaa. Muutenkin tuo kynsi pitää leikata. Miten sitten me avataan? Kylläpä on tiukka. No niin, totta kai. Kaikki lähti levälleen. Minkä se ei tiedä, miksi sun vuonna meni. Eikö sun tuossa? Näitä. Täällä tuossakin lukee Rode. Niin huomaatte. Kosteuden poistaja. Se on tuo johto. Noin. Tässä on johto. Huomaatte, saa kameran kiinni. Ja uskaltaa vettä. Uskaltaa varmaan. Noin. Tässä. Ootapa, en pääs sanoa vielä. Tuli mikään 17. Tässä on se mikrofoni. Lukee videomikro Roden tietenkin. Ja Rode on aika hyvä merkki, laadukas. Niin tuo laitetaan tuohon. Ja tässä on siihen tuulisuoja. Ja tosi laadukkaan oloinen ja tiedätkö aika älyttömän hyvältä vaikuttaa. Ja mitä tuliko tähän tarttua? Eikö se on käyttöohjeet? Mä en osaa yhtään käyttää muuten. Mikäs tämä on? Jaa, tuo on tuommoinen. Tuli tässä joku tarra. En tiedä kyllä, että mikä hitto tää on. Joku tarra. Tässä on se, mikä tulee tuohon varustekenkään kiinni. Tää vähän ruuvata. Katsotaanpas. Mihinkään kohdettavaa tulee. Tämä tuli viesti. Tulee tuohon kohdalle ja ihan sen takia, että noin. Tässä se olisi. Ja nyt ei muuta kuin testaukseen. Testauksen tässä näin ja nyt tää on tämmönen video ja nyt mä teen yhden testin, että kun tässä on tämä suuntamikrofoni tai tämä oma mikrofoni, se GoProssa tuo mediamoduuli, niin kun mä otan tämän Roden
Roden, niin tuota, miten se ääni paranee, vaan parantuuko mitenkään. Ja tuota, video tulee ihan kohta siitä ja video tulee ihan kohta ja mä sitten varmaan leikkelen sun muuten näin. Näkemiin hetkeksi aikaa. Eli nyt on tuota, mikrofoni tuota paikalla ja nyt mä kokeilen, katson tämän videon tämän jälkeen tuota, että miten tuo äänenlaatu muuttuu edelliseen videoon verrattuna. Mutta ainakin nyt tuota vaikuttaa aika älyttömän laadukkaalta. Mä kokeilin, kun tuossa mediamoduulissa on tuo pistoke tuohon kameraan, niin se tuota reagoi tuota ääneen, tiedätkö, palkkeina. Ja tuota kokeilin tuota napauttaa mikrofonia tuota uutta ja tuota niin se heti reagoi tuohon ääneen. Sillä tähän äänettömälle, ettei TV-äänet kuulu, mutta nyt kuitenkin testasin tuossa, kun mä napautin, että tämä niin mikrofoni toimii ja tai niin tämä mediamoduuli tuota tunnistaa tuon mikrofonin. Eli nyt on kaikki niin kunnossa, okei. Ja tuota, nyt mä katson tämän videon ja tuota, nyt seuraavilla videoilla tuota äänenlaatu tulee paranemaan huomattavasti. Sen mä voin sanoa, huomattavasti. Tästä on hyvä jatkaa videoten tekua ja blogijuttuja ja sun muita, mitä mä tällä kameralla teenkin ikään. Tällä kertaa ja tämä video tulee YouTubeen kanssa ja Facebookissa semmoinen kuin Rokkarin alaviva elämää. Laittakaa seurata molemmissa. Yes, moro!